Moi! Tänään ollaan täällä Busanin rannalla. Täällä on tosi kuuma. Tosi kuuma. Kuuma is hot. Tosi kuuma. Busan on täällä Etelä-Korean etelässä. Toiseksi isoin kaupunki täällä Koreassa. Täältä näyttää Busanin Haeundae-ranta. Kauhean korkeita taloja. Sitten jos katsoo toiseen suuntaan, täällä on hiekkaranta, meri, korkeita taloja. Me oltiin 2 yötä tossa hotellissa. Jos haluaa sanoa, että it's really hot, you can say on tosi kuuma. On is tosi, very, kuuma, hot. On tosi kuuma. Aurinkolasit. Aurinko, sun, lasit, glasses, sunglasses, aurinkolasit. On tosi kuuma. Tänään on tosi kuuma. Today is really hot. Huomenna on myös tosi kuuma. Tomorrow is also really hot. Eilen oli tosi kuuma. Yesterday was really hot. Meren aallot. Pyyhe. Rantapyyhe. Reppu. Sandaalit. Mun iskän paita. Hiekka. Sandaalit taas. Ihmiset juoksemassa. Ja ihmiset uimassa. Puluja. Rantatuoleja. Sumua tuolta näkyy ehkä vähän noita vuoria tuolla takaa. Tämmönen paikka Busan on. Haeundae-ranta. Eli tämmönen paikka tää Busanin ranta on.